Pyöräilyt jatkuu, tässä jatkuu pyöräilyt, ottakaa nyt kun se tarkentaa noin, pyöräilyt jatkuu tässä ja kohta lisää menen eteenpäin pyöräileen tässä ja ainoa mikä tässä pyöräilyssä on haastavaa, tuulee, niin sen takia sormet on vähän jäässä, ei muuten olisi yhtään kylmä, jos ei tuulis yhtään, ei olisi kylmä, mutta kun tuulee, niin on kylmä. Joo, mä jatkan vähän matkaa tässä ja katsotaan, koska mä tästä lähden sitten kotiopäin. Ei muuta kuin pyöräilyltä tähän.